Mä tykkään väreistä ja tässä on just hyviä värejä. Kyllä tästä saa niinku ihan hauskan, ehkä vähän isomman joulukortin. Materiaali on niin paljon, että on vähän vaikea päättää, mistä aloittaa. Mutta... Onko kuva-aihe jo selvillä vai tuleeko tästä jotakin semmoista abstraktimpaa? Kuva-aihe on jo tässä näin hahmottumassa ja itse asiassa mä lähdinkin jo tekemään tässä hienosti. Okei, katsotaan mitä tästä syntyy. Mä teen nyt tästä tämmöisen aukeavan kortista. Vähän liimaa, miten tää toimii. Mites liiman ohella sun elämässäsi toimii joulu noin ylipäätään? Minkälaisia ajatuksia se herättää sussa juhlana? No siis joulu on mulle kyllä erittäin tärkeä, koska silloin on vähän pakkokin rauhoittua. Se on mun mielestä hyvä pysähdys kaikille ihmisille. Voi vähän mennä siihen omaan itseensä ja antaa aikaa itsellensä. Se on mulle silleen tärkeä. Lahjat ja tuommoinen krääsä on mulle taas painajainen. Kyllä lahjoja on kiva antaa, mutta jotenkin sen pitäisi mennä enemmän niistä ihmisten tarpeista, mitä annetaan. Että. Tuleeko sun kotis joulukuusi? Sun korttiis tuli nyt ainakin. Joo, kyllä mulla aika useasti ollut. Melkein aina kyllä on joulukuusi. Musta on kiva laittaa ja musta se on hauska roikottaa katosta alaspäin. Eli vähän niin kuin veri nousee päähän, mutta silleen, että siitä tulee enemmänkin sitten semmoinen niin kuin lampetti tai mikä se on. Semmoinen kristallilampun näköinen, että pallot roikkuu niin kuin alaspäin sieltä, että se on katossa kiinni. No maa on ainakin valkoinen nyt tänne. Tänä syksynä ei tästä ole tietoa ilmeisesti ainakaan napapiiri eteläpuolella ollut vielä oikein kunnolla. Miten sun mielialasi menee sen mukaan, että onko lunta vai ei? No kyllä se lumi on myös semmoinen valitettavasti, vaikka se onkin aika raskasta, kun asuu omakotitalossa se putsaaminen, mutta kyllä se tuo siihen kuitenkin sitä valoa, että vaikka mä sanoinkin, että se on ihan kiva, että on vähän pimeämpää, mutta kyllä se valo on silti mulle aika tärkeä kanssa, että kyllähän se antaa semmoista puhtautta ja valoisuutta. Se on myös kiva sille, että kun ihmisiä kokoontuu ympärille, semmoisia tärkeitä ihmisiä, niin se on myös yksi joulun kivoimpia asioita. Ja lapset tietenkin tekee joulusta semmoista riemujuhlaa, mikä on ihan myös mukava. Jossain vaiheessa elämä oli niin hektistä, että tuntui, niin kuin, että tämä on typerää, niin kuin, että tämmöinen joulu on tässä välissä, mutta se ei ole kuitenkaan niin. Vaan se on niin kuin tosi hyvä juttu, että näin on, että tämmöinen juhla on. Et mä en sitä ehkä ole niin uskonnollinen tai mitään, mutta en mä tiedä. Se on vaan hienoa. Kortti on valmis. Minkälainen sitä tuli? No kortista tuli just sopivan lapsellinen, niin kuin näistä tulee, kun tekee suunnittelematta jotain. Teuvo Luoman, kiitoksia älyttömästi kortin askartelusta ja ajatuksista. Hyvää joulua sinulle. Kiitos myös sinulle ja teille kaikille.